Tytöt, tullaanko me tänne? Tutu! Tule! Eikö uskalla katsoa tuolta mennä? Nyt siellä on sitten heti se vanha. Sillä on virta, vaikka se on. Mä sanon, että noitten kanssa se on hupainen lähteä, kuule kun opettaa niitä ratsastaa, niin kyllä tullaan kotiin monta kertaa ja lujaa. Onko ei mennyt tästä kiveä? Ei